Morjes vaan. Se taitaa olla My Day-video vieläkin vähän muodissa, eli mitä päivän mittaan on tehnyt, näytetään ihmisille. Mä voisin näyttää, mitä mä en tee. On vähän semmoinen päivä, että en tee. Joo, ristikoita voisin tehdä. Niitä tuossa on ja tuolta löytyy enemmänkin, mutta mä oon tehnyt niitä niin paljon tuossa ilmet ristissä jo. Animaatio piti tehdä. Tuolla on homehtuva sämpylä muovin alla, mutta se ei ole homehtunut tarpeeksi. Täytyy odottaa vielä, että se vähän oikein pursuaa. Niin sitten siitä. Mitäs muuta? Kirjaluettelointi, se on kesken ja se saa olla kesken. Ei kauheasti kiinnosta. Ei tosiaan. Pölynimuri, se odottaa tossa. Joo, ja saa odottaa. Vaimo on nyt INR-testissä ja menee sen jälkeen hammaslääkäriin. Syötiin lauantaina pizzaa ja hänellä ei ole hampaista kuin juuret jäljellä. Et voisin imuroida, kun mun täytyy imuroida silloin, kun vaimo on pois. Allergian takia. Hänen allergiansa. Mutta ei. Täällä. Voisin piirtää tai maalata. Mutta mä jo eilen maalasin. Tai oikeastaan piirsin näillä tusseilla kissan kuutamon maisemassa ja matkin vahvasti Edvard Munchin tyyliä. Ja täytyy sanoa, että siitä tuli jopa Edvard Munchin tyylinen hiukan. Mäpä lupaan näyttää sen teille lopuksi. Tuossa on vanha toimiva nauhuri. Voisin sanella vähän muistelmia lapsenlapsille, se tässä on tekeillä, mutta ei tänään. Tuossa on vanha kirjoituskone, sillä mä kans kirjoittelen runoja ja silläkin vähän muistelman pätkiä erittäin voimakkaasti sensuroiden. Kyllä. Lukea vois. Mulla on täällä näin Suomen Kuvalehti ja olohuoneessa niitä on vuosikertoja kansiin sidottuina 1900-luvun alkupuolelta. Mutta ei nyt kiinnosta sekään. Ei kiinnosta. Valokuvia vois skannata. Tuossa on mun valokuvani ja vanhempien valokuvat. Ne on jo annettu mun pojalleni. Ne on nyt täällä vaan lainassa, kun sisko halusi Vampulan mökkiin liittyvät valokuvat. Niin mä ne sitten otin ja skannasin ja lähetin hänelle. Joo, tuolla on televisio. Siellä menee nyt tällä hetkellä Northern Ireland Open snooker-kisaa, mutta karsintaa enpä jaksa sitäkään. Mä eilen kattelin Jimmy Whitein peliä, Jimmy sai nokkaansa. Mies on turneen vanhin, yli 60-vuotias ja pelaa vieläkin hyvin, ei siinä mitään. Joo, täällä on näitä. Tuossa on vanhaa Suomen Kuvalehteä. Mitä se vuosiluku on? 1840 vai? No ei kyllä pidä paikkaa sikinä. 1940 se kyllä on. No se siinä taitaa lukeekin. Elokuvia, niitä voisi katsella. Täällä on Beckia ja Wallanderia ja Ingmar Bergmania, ruotsalaista elokuvaa todella paljon.
Mutta kun niistäkään ei mikään kiinnosta enää. Välillä mä oon miettinyt, että antaisiko pois tai myis halvalla. Kun ei vaan nappaa. Tuleeko ihmisestä 70-vuotiaana tämmönen, että se vaan ajelehtii täällä eikä osaa tehdä yhtään mitään. Musiikkia tulee kuunneltua tuolta. Mulla on maksullinen YouTube ja siinähän tulee sitten tuo YouTube Music mukana. Eihän se äänentoistollisesti kauhean hyvä tuommoiselta läppäriltä ole, mutta kyllä se mulle kelpaa. Niin, se mitä mä vähän vitsinä puhuin, että maalasin Edward Munchin tyyliin, piirsin tusseilla kissan kuvan. Joo. Mutta kun tuli luvattua, niin näytänpä sitten sen. Se on täällä päiväkirjan jossain sivulla, tuolla. Tämä on kissa kuutamossa tyyliin Edward Munch. No. Voisitte muuten katsella, että missä tuon kissan takajalat on. Joo, tämmönen tämä nyt sitten oli My Day miinusmerkkisenä. Ja meinasin jo sanoa, että tästä tulee uusi muoti, mutta kyllähän tätä nyt on tietenkin jo tehty. Joo. Minäpä taidan mennä pelaamaan läppärille minigolfia. Se on se, mikä kiinnostaa silloin, kun ei kiinnosta mikään muu. Minigolfia. Se kuulostaa hyvältä. Kiitos katseluista ja jos tänne saakka jaksoitte uudet tilaajat, niin tervetuloa. Ja jatkossa mä lupaan vähän tiivistää ja parantaa otetta. Niin, niin ne poliitikotkin lupaa kaikenlaista. Morjes!